peli pistetäänkin pois. Nyt pääsi kyllä nämä ilotulitteet sitten yllättämään aika lailla. Lisäpulveja tulee. Ja tässä kun ne katsoo itse asiassa nyt tällä hetkellä HJK:n maalivahtia Ricardo Friria, niin hän meni levittelemään käsiään äsken sinne HJK-kannattajien eteen, että kai te nyt herranjestas ymmärrätte, että kun ne noita ilotulitteita sitten ammutte, niin ne tulee hänen päälleen. Ja Luvis on tehnyt jo kyllä loistavaa duunia. Edelleenkin hänen tulevaisuutensa on suuri mysteeri. Sitä on nyt selvittää jo monta viikkoa, mutta seurausvastausta ei ole. Ja nyt joukkueet menevät Pukukopin puolelle, joten ottelu keskeytetään nyt joksikin aikaa kokonaan. Harmi, että nyt en saa selvää siitä, mitä HJK-kannattajat huutaa. No niin, no tämä varmasti kaikki ymmärtää, mutta mitä tuo aikaisempi oli? Tällä hetkellä tuolla on myös lakana 27. syyskuuta 2023 Never Forget, joka siis viittaa tähän HJK edelliseen voittoon mestaruussarjassa Veikkausliigassa. Siinä semmoista itseironiaa meitä HJK-kannattajilla kyllä tällä hetkellä löytyy, mutta ennen kaikkea tämähän on sitten mielenilmaus, mitä tulee HJK-johtoon tällä hetkellä. Nyt tuli kuulutus siitä, että seuraavan kerran, niin jos jotain tämmöistä tänään tapahtuu, niin joukkueet eivät enää palaa takaisin ja ottelu keskeytetään. Ja silloinhan se tarkoittaisi sitä, että se tuomittaisiin HJK. Voi herra jestas sentään mitä. Voi pojat. Noniin. Ja välittömästi kun Toni Saukkola kuuluttaa tämän, että seuraavan kerran kun räjähtä tulee, joukkueet palaavat takaisin Pukukoppiin ja kenties keskeytetään, niin HJK-kannattajat alkavat paukuttamaan välittömästi sieltä. Eli he haluavat, että tämä peli keskeytetään. En ole vastaavaa ikinä suomalaisessa futiksessa nähnyt, vaikka kaiken muista on tullut seurattua, niin tämä on jotain, jota ei voi kyllä ikinä hyväksyä, mitä HJK-kannattajat tällä hetkellä tekevät. Joukkueet palaavat koppeihin ja nyt on ihan oikeasti riski se, että tätä peliä ei enää pelata. Joten siinä tapauksessa KuPSin mestaruusjuhlat voisivatkin alkaa. Tämä on HJK-kannattajilta myös aikamoinen lika. Säkillisen heittäminen kaikkien näiden ihmisten päälle, jotka ovat maksaneet lipun tullakseen seuraamaan tätä ottelua. Niin siellä heitetään sitten sangollinen sontaa näiden kaikkien muiden päälle. Tilin saldo, pistesaldot, no niin. Joo, erikoisia hetkiä tällä hetkellä täällä Töölössä. Pelikello on pysäytetty 11 minuutin kohdalle ja peli on toistaiseksi keskeytetty katsomon häiriökäyttäytymisen vuoksi. Se mitä täällä tapahtui, HJK:n kannattajat ampuivat ilotulitusraketteja tuonne ilmaan. Sen jälkeen selvitettiin tilannetta vähän aikaa, saatiin peli jatkumaan. Peli ehti jatkua joitakin kymmeniä sekunteja, kunnes sieltä seuraavat ilotulitteet ammuttiin taivaalle. Ja nyt peli on keskeytetty. Tuolla pidetään erinäköisiä palaveria siitä, että mitä voidaan tehdä kannattajapäädylle, josta nämä ilotulitteet ammuttiin. Eli tällä hetkellä meillä ei ole mitään muuta tietoa vielä kuin, että peli on 11 minuutin kohdalla.